hommaa, mennään eteenpäin. Tämä on just tämä, että niillä otsikoilla nämä jutut tehdään ja sitten se, mitä siellä pienellä lukee, niin ei ehkä välttämättä ole se, mikä jää ensimmäisen sitten mieleen. Mutta Bayface, sä ainakin oikeasti haluat Mannerheimin patsaan pois Helsingin keskustasta tyyli tänään. Joo, ilman muuta, mä voisin käydä sen itse irroittamassa. No ei, ei tietenkään. Se on aivan typerä väite. Ja siis toiseksi, mä en kommentoin. No mä oikeasti, mitä mä sanoin, luettua niin Jarkko Tontin hienon kirjan Koti, uskonto ja isänmaa. Hän nostaa siellä mun mielestä tärkein pointin, eli se, että jos me käytetään samoja kriteereitä puhuttaessa vaikka Suomen kansalaissodasta, kuin millä me arvostellaan jotain Ruandan kansanmurhaa tai Balkanin sotaa, niin silloinhan on selvää, että meidänkin sodassa tapahtui kauheuksia. Historialliset monumentit on tärkeitä, koska ne muistuttaa meidän historiasta, mutta se vain osoittaa, kuinka herkällä alueella siellä ollaan. Niin. Ja tämäkin on myös semmoinen asia, että mä en missään nimessä toisi sitä saman tavalla kuin Jare, niin, provosoivasti missään haastattelussa esille. Tämä oli irrotettu kontekstista. Mä olin jo eräässä radio-ohjelmassa puhumassa laajemmista kokonaisuuksista siitä, miten historiaa luetaan, miten sitä kirjoitetaan. Ja tämä poimittiin sieltä. Joku lehti X kirjoitti siitä netissä, toinen lehti X tarttui siihen. Seuraavaksi sitä työnnettiin jo niin kuin Mannerheimin perinnesäätiön puheenjohtajan naamaa, ja se niin kuin ryöstäytyi täysin käsittää. Lopulta mä sain lukea Suomen Kuvalehdestä, että minkä patsaan Paleface haluaisi poistaa Helsingin keskustasta. Gustav Hägglundille kunniaksi, että hän ei lähtenyt tähän mukaan. Hän sanoi, että saa puhua ja muuta. Hän ei niin kuin lähtenyt tähän teennäiseen, koska hän on aika monesti provosoitunut aika lailla monesta asiasta, joka ei myöskään pitänyt paikkaansa. Teille nuoret ja muut suuttujat tiedoksi, minä olen porvari, ajan Bemarilla ja kuuntelen siellä täysillä Bayfacen levyä, mutta silti olen sitä mieltä, että kyllä Mannerheim on ollut osana tietyn sarkaisessa kansanmurhassa. Tämä ei ole mikään vitsi. Yleisö nauraa tässä väärässä paikassa taas.